katsojat, ollaan nyt täällä Pasilan messukeskuksessa ja tää on nyt tää Ski Expo Digi Expo yhteinen messuhalli. Vierelläni tässä on siis Pelaajalehden legenda, pelijournalismin legenda, Muun TV-legenda, Tuomas Puha. Mitä kuuluu? Hyvää ja huonoa. Hyvä siinä mielessä on ton messujen viimeinen päivä. Kirjaimellisesti kun mä oon heittänyt läpät sunkaan, mä voin lähteä himaan. Mut todella paljon kiitos noista sun kauniista sanoista äsken. Tuntuu hyvät. Kiitos. No siis mä oon pikkulapsena kattonut Muun TVtä, vaikka en ois ehkä saanut. Ja mä oon ollut täällä messuilla joka vuosi 05 lähtien, kun nää oli ekaa kertaa. Ja sä oot ollut täällä joka vuosi. Miksi näin? Joo, se on ollut itse joka vuosi täällä Digi-Expoilla sitä ennen kuin tää oli vielä joku kotimikro tai mikä oli silloinkaan. Muistan, että tätä Dreamcastikin on esitelty joskus ihan 2000-luvun alussa. Siis jotenkin me ollaan aina vaan totta kai niin lehteen haluttu täällä tuoda esille, mutta me ollaan monta vuotta. Pelaaja on kuitenkin niin kuin Suomen niin kuin johtava niin kuin pelialan asiantuntija, niin me ollaan konsultoitu messuja ja yritetty auttaa niin kuin Suomen messuja, niin kuin, että saadaan tänne niin kuin oikeat firmat, oikeat pelivalmistajat ja niin poispäin. Että saadaan niin kuin tehdään kaikki niin kuin meidän puolesta, että saadaan niin kuin hyvät pelaajille hyvät pelimessut aikaan. Se on aina hirveän helppo, että resurssit on aika rajalliset ja kaikki tietenkin maksaa, mutta yritetään niin kuin meidän puolelta antaa se panos siihen, että saadaan kuluttajalle hyvä tapahtuma. Mikä se on se peli, mikä löytyy tänä vuonna jokaisen pelaajan pukikontista? Jaa, tää on aina vähän paha, kun ei oikein saa suosia ketään, niin poispäin. Ja nyt sanon sen, mitä mä nyt odotan niin kuin eniten loppuvuoden peleistä, niin on Black Ops 2. Assassin's Creed 3 mä oon jo pelannut läpi, Halo 4 mä pelaan paraikaa. Ja sit Dishonoredkin on kesken. On niin paljon hyviä pelejä niin loppuun, että jokaiselle niin varmasti löytyy jotakin. Kyllä. No siis tossa tulikin itse asiassa, no varmaan se Black Ops 2 on ehdottomasti se, mitä ihmiset odottaa eniten. Mites mikä sun suhtautuminen on elektroniseen urheiluun? Elektroniseen urheiluun, jos puhutaan nyt varmaan niinku e-sportsista ja tollaista. No Black Ops 2 liittyy siihen, koska niinku Activision Treyarchhan on nyt satsannut aika paljon siihen, että siitä löytyy työkalut ja pelitilat ja kaikki tällainen, että voidaan niinku tukea e-sportsia. Pelaajassa tehtiin toi aika pitkä aika, 3 vuotta sitten me tehtiin e-sportsista aika kattava juttu, mutta se keskittyy enemmän kyllä silloin Aasiaan, missä tietenkin niinku, StarCraft ja muu ollaan niinku ihan omassa sfäärissään. Jotenkin siis pelaamisen pitkäaikaisena harrastaan, että totta kai se kiinnostaa, mut niinku, jos sä pelaat ammatiksi tai sillä ammattipelaaja niin jotain, että kilpailet jossain, se on kyllä ihan puhdas duuni, että pitää pelata sitä peliä todella paljon ja olla niin kuin siinä tosi hyvä, niin se on. Itse mä yritän pitää sen pelaamisen sillä, että mä voin vähän kokeilla kaikkea ja dikkaa jostain, mutta mä pidän itse sillä, että en mä halua sillä omistaa elämääni yhdelle pelille. No mä tein Pessin kanssa sen kyllä aika monta vuotta, ja ehkä Call of Dutynkin kaa, mutta se on mielenkiintoinen juttu ja ehkä sillai, se on ollut aika ylös alas, että nyt se on taas kasvamassa Yhdysvalloissa niin kuin täälläkin, mutta kyllä se selkeästi voisi mun mielestä olla isompaa kuin mitä se nyt on. Mites, oot sitä mieltä, että täällä messulla pitäisi enemmän olla e-sportsia? Jos se kyetään esittämään niin kuluttajille ja yleisölle niin mielenkiintoisella tavalla, niin totta kai, kyllähän tänne tulee paljon ihmisiä, paljon pelaajia, niin kyllähän täällä on hyvä olla turnauksia, mutta siinä tulee se, että onko sinä minä digataan jostain Call of Dutyn pelaamisesta, Counter-Strikeista, kun me katsotaan sitä, kun porukka pelaa, me ehkä tajutaan sitä, katsellaan sitä eri tavalla, okei, toi tekit noin ja tossa kartassa voi tehdä sitä ja tätä. Niin se avautuu kuitenkin tosi harvalle, että siinä on mun mielestä se niinku haaste, että vaikka se voi olla aika viihdyttävää katsoa välillä, niin se on kuitenkin niinku, sit pitää kuitenkin ymmärtää aika paljon niinku mitä tapahtuu, niin se taas toisaalta mä luulen, että noin perusmessukävijälle se on enemmän jää curiosity, että saa okei jotain tollasta, mutta ei välttämättä niinku tartu sit siihen kiinni. No siis toi on se ollut yleinen ongelma, mistä on siis puhuttu juuri se, että on tietyt pelit, mitkä avautuu ihmisille ja mitkä ei, että Team Fortress 2 avautuu paremmin kuin CS. Mites mikä on nytten tällaista 2 pakollista kysymystä, että mikä on sun kaikkien aikojen lempipelis? No mun vakio vastaus on ja pysyy, että se on Super Mario World eli Super Nintendolla, koska se oli sellainen, joka niinku lopulta vakuutti mut konsolipelaamisesta ja siinä vaan oli jotain. Ei se ole pelkkä se peli, vaan se kaikki kokemus, minkälaista elämä oli silloin ja muuta, niin se on ollut vaan mulle kyllä niinku se peli. Totta kai on kymmeniä muita niinku X-Wingi, Metal Gear Solid,
ja monta muuta, mistä on saanut kovia viboja, mutta kyllä niin Super Mario World on varmasti ollut se, mikä on sillä lailla tehnyt niin kovimman vaikutuksen, joka vaikutti siihen, että mä niin kyllä aloin pelaa lähes täysin konsoleilla. Ja tällä hetkellä, niin mikä nyt on niin viime aikoina, sanotaan viimeisen puolen vuoden aikana, ollut sulle se tärkein peli? Jos mä oon rehellinen, niin tää vastaus on sillä aika kauhea. Mä oon pelannut Angry Birds Spacea todella paljon. Mut jos puhutaan oikeista videopeleistä, mä oon palannut itse asiassa PESin pariin. PES 2013 on oikeesti, sitä mä oon nyt pelannut syksyllä todella paljon. Modern Warfare 3:kin mä oon pelannut suht paljon. Mutta mä oon ehkä niin noit kaikkia mä oon pelannut nyt aika lailla ristiin rastiin. Et en mä Modern Warfare 3 nyt on pelannut samalla intohimolla kuin jotain Black Opsia, et mä odotan kyllä Black Ops 2 niinku paljon enemmän, mutta kyllä se sinne Call of Dutyyn taitaa, jos mä katson koko vuotta, niin kyllä se siihen taitaa tippua. Mut viime aikoina niin Borderlands 2. Vielä viimeinen kysymys. Milloin me nähdään Pelaajalehdessä eSports-asioita? Tästä pitäisi kysyä varmaan Miika Huttuselta, mutta mä tiedän jo, että silloin kun mä vielä olin aktiivisesti siellä, me kyllä pyöriteltiin taas, että se pitäisi käsitellä. Kyllä oikeasti olisi kyllä korkea aika taas sitä tuoda esille. Ollaan me sitä kyllä jollain tasolla käsitelty, jos Suomessa jotain tapahtunut, mutta ihan selvästi voitaisiin niinku enemmänkin tehdä. Toivottavasti piakkoin. No toivottavasti, koska nyt Suomessa on näitä huippupelaajia erittäin korkealla tasolla. Mutta hei, kiitos Tuomas sulle. Mä toivotan erittäin hyvät messut ja seuraavan vuonna viimeistään nähdään täällä samassa merkeissä. Kiitoksia teille ja palataan.